No aivan loistavaa, että hienot puitteet pelata ja pojat oli odottanut tätä futsal-kauden alkuun, niin tästä oli hieno aloitella. Tehtiin kovaa duunia ja duuni, ei mitään muuta. Ja hyvä tiimipeli vielä. Oli hyvä turnaus ja oltiin myös viime vuonna. Tänä vuonna musta taso oli vielä kovempi kuin viime vuonna. Oli erittäin hyvä turnaus.